Joo, siinä oli semmoinen tarina 5 tähteä. Ekanakin siinä nimellä on sillä tavalla historia, että mä olin jo vuosikausia ennen tuon levyn kasaamistakin niin miettinyt itse asiassa edellisen levyn nimeksi jotain sellaista kuin puolihuolimatonta hauskaa väännöstä Doorsin Morrison hotellista. Että se voisi olla tämmönen kuin Mällinen motelli. Taikka motelli Mällinen. Ja siinä oli ideana kuvata semmonen aika suttunen meininki jonkun rähjäisen talon edustalla, jossa olisi parveilis kaikenlaista epämääräistä porukkaa. Mut sitten kun alettiin reenata niitä biisejä, niin mulla muuttui jostakin syystä se, että mulla alkoi treenikämpällä tulla tekstiä ja se muuttuikin jotenkin tämmöiseksi hotelli kautta disco yhdistelmäksi. Ja sitten mä keksin sille kompleksille nimen 5 tähteä, jolloin sitten mä mietin, että mutta on kyllä jo niin hyvä levyn nimi, että laittaa sen nimi biisiksi. Ja siinä vaiheessa sitten oltiin jo niin pitkällä, että piti sitä kantta alkaa miettiä ja pikkusen hoppuahan siinä taisi silloinkin olla. Ja niin siinä olisi ollut niin, yhdessä vaiheessa mietin, että järkätään mielettömät kuvaussessiot, että johon oikeasti tulisi tommonen epämääräinen ryhmä, kaikenlaista erilaista ryhmää, Goljattia, Kääpiötä, Sutenööriä, Ilotyttöä, joitakin tämmöisiä surkeita soittajia, niin meidän bändistä löytyy ja niin, iloa ja surua ja paljon porukkaa ja voisi olla jotakin hauskoja tuttuja kasvoja siinä niin sanotussa diskon jonossa. Lopputuloksena feikkasimme Oulun Heinäpäässä erään rakennuskompleksin edustan, koska tarvittiin myös bändikuvia ja että otetaan ne tossa, otettiin bändikuvat ja sitten päätin, että heitetään se semmonen suttuisuus siihen kanteen sillä tavalla, että teen aika huonoa kuvamanipulaatiota. Kasasin todella kiireellä ja itsekin mietin, että onko tämä hyvä tai huono, ei mitään väliä, näin tehdään. Ja ristiriitaisia tunteita se on herättänyt ja se on hyvä.